Viher- ja puutarha-alaa voi opiskella ammatillisissa oppilaitoksissa, joita Suomesta löytyy kaikkiaan 27 kappaletta valtakunnallisesti kattaen pääkaupunkiseudulta aina Rovaniemelle saakka. Puutarha- ja viheralalla voi opiskella ammatillisessa perustutkinnossa puutarhuriksi ja sieltä valmistua viheralan osaamisalalle. Sitten on ammattitutkinnoista löytyy viheralan ammattitutkinto, josta voi valmistua viheralan rakentajaksi tai puistopuutarhuriksi. Viheralan erikoisammattitutkinnosta valmistutaan viheralueen mestariksi. Lisäksi ammattitutkinnoissa voi opiskella arboristiksi tai golfkentän hoitajaksi ja erikoisammattitutkintotasolla vielä golfkenttämestariksi. Viherala sopii erityisesti ihmisille, jotka tykkäävät fyysisestä työstä, tykkäävät olla ulkona, tykkäävät nähdä kätensä jäljen. Ihmisille, jotka ovat luovia, vahvoja ulkoilmaihmisiä. Mä oon tosiaan vaihtamassa ammattia. Olin aikaisemmin koulumaailmassa ja tarvitsin työn, missä on mahdollisimman vähän istumista, pysytään jaloilla, ollaan mielellään ulkona. TE-keskuksen kautta löytyi semmoinen viherrakentamisen puolen rekrykoulutus, niin mä hakeuduin sitten siihen ja tulin tänne TTS:ään tekemään sitä. Tuntui sen verran hyvältä jutulta, että jatkoin sitten seuraavana syksynä heti tuossa puutarhatyöntekijä osatutkintokoulutuksessa. Opettajan työ on jatkuvassa muutoksessa. Työssä ollaan yhä enemmän siirtymässä opettajakeskeisestä opetuksesta oppilaskeskeiseen oppimiseen ja oppimisen ohjaamiseen. Ammatillisen opettajan työ on yhä enemmän opiskelijan ohjaamista, mentorointia, valmentamista. Opettajan työssä on yhä enemmän tärkeää kyetä rakentamaan verkostoja ja toimimaan verkostoissa. Opettajan työ on myös yhä enemmän kansainvälistä. Sen lisäksi on menossa hallituksen kärkihankkeet, jolla pyritään purkamaan koulutusviennin esteitä. Ammatillisen opettajan myös puutarha-alalla pitää yhä enemmän tuntea uusia työkaluja ja tapoja opettamisen ja oppimisen ohjauksen tukena. Tällaisia ovat esimerkiksi erilaiset digitaaliset oppimisympäristöt, sosiaalinen media, projektioppimiset, opiskelut esimerkiksi opiskelijayrityksissä. Meidän yrityksessä on aika laaja toimenkuva, eli me tarvitaan työntekijöitä sekä työssäoppijoita, harjoittelijoita, niin ihan sieltä ruohonjuuritasolta niin teknisiin tehtäviin, maanrakennustehtäviin. Se on ulkotyötä, eli me arvostetaan sitä, että on oma-aloitteinen ja reipas ja tykkää tehdä sitä fyysistä työtä ja tykkää olla ulkona ja ei saa nirsoilla sen säänkään puolesta. Meillä nimetään aina harjoittelijalle ja työssäoppijalle työpaikkaohjaaja. Työpaikkaohjaajan tehtävä on käytännössä pitää huolta, että harjoittelija ja työssäoppija saa sitä kaikkea oppia, mitä hän on tullut yritykseen oppimaan ja hakemaan. Viheralan opettajat ovat parhaimmillaan innovaattoreita, toimivat yhteistyössä eri toimijoiden kanssa, tuovat eri toimijoita lähemmäksi toisiaan. Kaiken kaikkiaan kehittävät alaa yhä paremmaksi. Eri yrityksistä löytyy nykyään todella paljon eri toimialoja, että jos ei vaikka puutarhuriksi lukee ja haluaakin alkaa erikoistumaan kivipuolelle tai maanrakennuspuolelle, niin nykyään yrityksissä pääsee vaihtamaan sitä toimialaa sen yrityksen sisällä. Selvästi kiinnostaa tuo viherrakentamisen puoli. Leikkipaikkojen rakentamiset, missä mä oon ollut mukana, leikkivälineiden pystytykset, kivityöt, puutyöt, niin ne on selvästi semmoisia mulle sopivimpia. Ammatillisen opettajan työ tulee olla erittäin merkittävä työ tulevaisuudessa, vaikka se tulee olemaan hyvin erilaista. Mä näen, että viher- ja ympäristörakennusala on aika kovassa nousussa, eli kasvukeskuksissa rakennetaan todella paljon. Ympäristöön ja bioihin satsataan tällä hetkellä aika paljon enemmän. Eli tulevaisuudessa tulee olemaan työpaikkoja paljon ja uskon, että meillä tulee olemaan myös jonkinnäköinen työvoimapula tällä alalla.